Yllättävän moni ihminen on parisuhteessa, jossa ei ole oikeasti onnellinen. Eikä siksi, etteikö hän tietäisi olevansa onneton, vaan siksi, että lähteminen tuntuu pelottavammalta kuin jääminen. Tässä on 3 syytä, miksi näin yleensä käy. Joista ensimmäinen on se, että tuttu tuntuu turvallisemmalta kuin tuntematon. Eli tuttu arki, tuttu ihminen, tutut ongelmat voi tuntua paljon turvallisemmalta kuin se ajatus siitä, että pitäisi lähteä ja aloittaa kaikki tää alusta. Eli vaikka ei olisikaan onnellinen, niin ainakin tietää mitä odottaa. Toinen näistä on toivo siitä, että toinen muuttuu. Eli moni jää, koska ajattelee, että ehkä nämä asiat vielä joskus muuttuu. Ja joskushan ne saattaa muuttuakin, ei sillä, mutta usein se, joka joustaa eniten, on se, joka jää. Ja 3. näistä on pelko yksinäisyydestä. Eli joillekin ihmisille ajatuskin siitä yksin olemisesta voi tuntua paljon pahemmalta kuin vaikka suhde, mikä ei anna sulle mitään. Mutta tässä kannattaa muistaa se, että silloin se suhde ei ole enää mikään valinta, vaan tapa välttää yksinäisyyttä. Ja kiitos kun katsoit tämän mun videon. Mä toivon, että näistä ajatuksista on sulle hyötyä ja että sä otat ne huomioon ja seuraat mua mun kanavissa.